Matikainen, joukkueemme valmentaja, edelleen odottelee matkalaukuaan ja tuskinpa se taitaa tämän Canada Cupin aikana hänen ulottuvilleen tulla. Näin sitten Kofi. Kofi uudelleen. Vähän takakulman ohitse. Alma Kinnis. Mielenkiintoista tässä ylivoimapelissä on se, että Kanadan tämän hetken ylivoimasti kohutuin pelaaja Erik Lindros on nyt ensi kertaa kentällä. Ja hänen pelinumeronsa on 88. Hän on 18-vuotias ja hän juuri siellä Suomen maalin takana, tuo erittäin kookas pelaaja. Nyt on tulossa sitten kanadalaisille rangaistus. Se tulee koukkaamisesta. Näin Suomi selvisi tuosta alivoimatilanteesta. 3-4-0-6 on nyt pelattu. 3-0-6. Esa Tikkaselta erittäin loistava taktinen oivallus. Hän suoraan sanoen pakotti Kretskin kahvaamaan ja näin ollen pakotti Kanadan tärkeimmän pelaajan tuonne jäähypultille ja sai neutralisoitua tämän tilanteen nopeasti. Mahtava perinteinen oivallus. Siellä Mike Keenan, Pittsburghin valmentaja, joka on myöskin valmentamassa ja johtamassa tätä Canada Cup-joukkuetta. Chicago Blackhawks. Vuonna 1987 hän oli myöskin Canada Cup-joukkueen valmentaja silloin, kun Kanada tämän voitti. Tällä liikkeellä Tikkanen taatusti ärsyttää noita kanadalaistähtiä ja toivon mukaan saa heidän keskittyneensä osan pois ja näin ollen jo taas ollaan pitkään. Esahan on tottunut Wayne Gretzkin pitäjä viime kaudella playoffseissa, niin. Kyllä juuri näin on. Gretzki taatusti inhoaa Tikkasta vastustajana. Äsken vaan näimme tällaisen, joka on yksi etu meille tänä iltana. Kanadalaiset eivät ole tähän kansainvälisen jääkiekon paitsiosääntöön tottuneet ja näin ollen tämä pitkä kiekko syntyy ihan tästä perinteestä. Että täällä on vuosikaudet pelattu tällä kanadalaisella NHL pitkän kiekon säännöllä ja näin ollen tämä on yksi niitä etuja, joka toivon mukaan pystymme tänä iltana hyödyntämään. Suomalaisista Ruuttu aloittamassa. Griko on toinen hyökkääjämme, sitten puolustajat ovat Sireen ja Lumme. Sireen saa kiekon sinne päätyyn, Alma Kinnisten kuitenkin sitten ottaa. Hyvä riisto, Griko ottaa hyvin ja ampuu sieltä pienestä kulmasta. Joka tapauksessa määrätietoisesti Petri Griko tuosta pelasi. Ja näin Suomi oli jo yllättää heti tässä ottelun ensimmäisen erän alkuvaiheissa. Olemme päässeet hyvin peliin mukaan ja ennen kaikkea nämä meidän odotetut runkopelaajamme Kurri, Tikkanen, Griko, Ruuttu ovat hyvin pelissä sisällä ja se luonnollisesti antaa meille plussaa jatkoa. Suomen joukkueessahan on peräti 12 sellaista pelaajaa, joilla on NHL-kokemusta ja 6 sellaista pelaajaa, jotka nyt, jos lasketaan nyt, että Esakin on vielä Edmontonin mies, sitähän ei tiedä mitä Esa tekee ensi talvena, pelaako Luganossa vai Edmontonissa, niin 6 sellaista pelaajaa, jotka ovat NHL-viehiä jälleen siinä, hakeutuu maalintekopaikkaan suomalaisista tällä kertaa Jarmo Kekäläinen, mutta ei aivan päässyt. Aivan niin monta NHL-peliä ja pelikokemusta omaavaa pelaajaa ei ollut silloin ensimmäisessä kapissa mukana, kun sinä Juhani oli. No ei varmasti ja vastaavasti niin jo pelin tässä vaiheessa lukemat taisivat olla 2-0 Kanadalle, koska ryöppy oli silloin kerta kaikkiaan mieletöntä ja meillä oli yksi niin sanottu ammattilaiskenttä ja valtaosa ei ollut koskaan käynyt näistä kaukaloista ja jälki oli sen mukaista 11-2 palotaululla, kun lähdimme sitten ottelun jälkeen miettimään hyvin. Ja kun tuossa hymyssä kuuntelin, kun Heksin kanssa vähän muistelitte vanhoja, niin silloinhan se pelin kynnyskin tuntui olevan aika korkea. Kyllä. Ei ollut pelkästään se kynnys. Voi sanoa, että oli kaikki kynnykset siihen aikaan korkealla. Tarkoitin, kun te sanoitte, että ensimmäinen kynnys oli jo nuo korkeat
pilvespiirtäjät, kun katselitte tuolla hallin ulkopuolella, mutta mennään takaisin peliin. Suomi pelaa jo 5. Ruotanen, Kanadalla vielä 4 kenttäpelaajaa jäällä. Numminen, Tikkanen. Sieltä yritti kulman kautta hakea Jari Kurrille kiekkoa, ei kuitenkaan onnistunut. Tuosta ei pitkään tule, koska Kanada pelaa siis alivoimalla. Ruotanen. Nyt on myöskin Kanadan joukkue täysilukuinen. Gretzky pääsikin siinä syötön katkoon. Näin nousee Sutter. Sitten siellä on Gretzky. Tokko syöttö, jonka ottaa Tikkasen kautta Kurri. Kurrilla 2 puolustajaa vastastaan. Sieltä tulee Rootto hyvin tilanteeseen myöskin mukaan. Ja siitä menee aivan takatolpan vierestä kiekko ohi Kanadan maalin. Jari Kurrilta hyvä yksilösuoritus. Hän otti kiekon tylysti keskialueella haltuun ja painoi väkisin tuolta vasemmalta ohi pakin ja pystyy vielä yhdellä kädellä pelaamaan ruutulla maalintekotilanteessa. Jälleen Christian Ruuttu ampuu kiekon tuonne kanadalaispäätyyn. Se osui kuitenkin puolustajan luistimeen sen verran, että siitä tuli paitsio, näin peli katko. Ja kamppailua on pelattu 5-45, numerot edelleen 0-0. Olemme päässeet todella hyvin peliin mukaan aamulla, kun katselin näiden kummankin joukkueen verryttelyjä. Siitä jo voi aistia se, että Kanadan kunnioitus meitä kohtaan on todella kova. He ovat latautuneita, kuitenkin tuossa joukkueessa on pieni pelko näitä Suomen, ennen kaikkea näitä Suomen supermiehiä kohtaan. Ja tällainen pieni pelkotila minusta tuossa Kanadan pelissä näkyy vielä tällä hetkellä selvästi. Ja tätä kun vaan pystytään jatkamaan, niin tässä tulee mielenkiintoinen kiekkoilu. Ja se on myöskin todettava, että suomalaiset eivät ainakaan näillä ensiminuutteilla ole osoittaneet mitään tuollaista turhaa arastelua eikä kunnioitusta kanadalaisia kohtaan. Ja heidän aamuharjoittelunsa olikin erittäin terävä ja sieltä oli kyllä aistittavissa, että porukassa on aika hyvä henki tällä hetkellä. Mutta vähän on vasta erää kulunut. Katsotaan mitä jatkossa seuraa. Ranford, joka 90 palkittiin täällä NHL:n playoffien merkityksellisimpänä pelaajana. Näin Kanada painaa pelin väkisin tuonne Suomen päätyyn. Siellä Dale Haverchuk, Buffalon mies. Pyörittää, pitää kiekkoa hallussaan, mutta hyvin peittää siinä meikäläiset tuon tilanteen. Ei kuitenkaan päässyt Laukkanen purkamaan sitä kokonaan. Haverchuk. Ja nyt saa kiekon kuin varkain Riko, mutta Al MacInnis pelaa hänet siitä irti. Tuosta ei tule pitkää. Al MacInnis, 2 ollut mukana NHL:n All-Star miehistössä. Järvenpää hänellä vastassaan siellä kanadalaisista. Desjardins. Järvenpää. Tiukasti ottaa Järvenpään kuitenkin Desjardins. Olemme todella mukavasti päässeet peliin mukaan. Niin sanotut irtokiekot, taistelukiekot jäävät lähes säännönmukaisesti meille ja näin ollen Kanada ei pääse sillä lailla rakentamaan peliään. Ja Kanadalla ei oikeastaan ole ollut yhtään tuollaista vaarallista maalintekopaikkaa, jos ei nyt Suomellakaan ole ollut, mutta sanoisin, että Suomelta sellaisia läheltä piti tilanteita on ollut enemmän, mutta nyt tulee Kanadalle paikka. Hyvin Ketterer kuitenkin pääsee syöttämään kiekon tuosta omilleen ja sieltä nousee Iiro Järvi, ampuukin kautaa, mutta Ranfordilla ei ollut vaikeuksia. Sitten Paul Coffey tuo kiekko keskialueelle, saa sen uudelleen, Gretzky on siellä takana ja siitä tulee syöttö maalille ja siellä mutta se meni kyllä luistumaan. Katsotaan mitä tekee tuomari, hän näyttää, että maalia ei hyväksytä. Aivan perusteellista, koska tämä menee kanalaishyökkäjän luistimessa. Kofi tuo vaarallisesti kiekon oikealta ja heittää tuonne maalille sellaisen puolipimeän, johon sitten kanalaishyökkäjä ryntää, mutta ei ehdi laittamaan mailansa väliin, vaan kiekko menee kiistatta luistimessa. Siinä kuitenkin Jakubsen haluaa pitää nyt pienen neuvottelun linjamiestensä kanssa. Saa nähdä, näytetäänkö meille. Tässä se tilanne tulee, katsokaapa. Minusta selvä potkumaali
selvästi menee luistimesta sinne sisään. Nyt on kysymys lähinnä siitä, kestääkö Jakushevin kantti. Hän on hyvin sijoittunut, hän näkee tilanteen. Ja hänen ensimmäinen liikkeensä oli täysin selvästi ja tämä on luonnollisesti se ainoa oikea liike. Nyt on vaan tosiaankin kysymys siitä, kestääkö hänen kanttinsa. Gretzky osaa nämä hommat taas vetää tässä kohtaa kotiin päin. Toivotaan, että tuomarin linja kestää. Kyllä hän näyttää aloituspistettä Suomen siniviivan tuntumassa, eli oikeus oli tässä voittoisa, niin kuin tietysti kuuluikin. Kyllä. Tämäkin vastaavasti taas lisää tuota kanadalaispelaajien tuskaa. He ovat satsaneet tähän alkuun, toivovat luonnollisesti, että tästä saataisiin sellainen maalin 2 etumatka ja näin ollen oma peli vapautuisi. Vastaavasti tämä Gretzkin jäähyi, tällaiset lievät vastoinkäymiset kiristävät pinnaa ja näin ollen omat mahdollisuutemme taas paranevat. Minuuttia kohta ensimmäistä erää pelattu, numerot edelleen 0-0. Ja siinä Tikkanen purkaa tuon kanadalaisten painostuksen meidän puolustusalueeltamme. Scott Stevens. Luke Robitaille, Los Angelesin miehiä. Edelleen Robitaille. Larry Murphy. Robitaille, sitten Murphy. Ja nyt kiekon saa sitten Jari Kurri. Tikkanen pysäytettiin kuitenkin paidasta, mutta Kurri katkaisee mainiosti tuon kanadalaisen syötön. Tikkanen vetää kiekon perään. Kiekon nappaa kuitenkin Ranford hanskaansa. Ja tuosta tulee, ja nyt leviteltiin käsiä, siinä linjamiehet katsoivat, että suomalaispelaajilla olisi ollut mahdollisuus tuo kiekko pysäyttää. Paha ryssy laukaus, ampujana oli Rick Tocket. Ja nyt Ketterä joutuu siellä torjumaan eteensä, kiekko pyörii siinä vielä pelattavissa. Nyt nopeasti kuitenkin mies pääsee pystyyn ja siellä on sitten apuna jo suomalaispuolustajista Laukkanen. Tilanne purkaantuu kiekko selänteellä, selentää sen. Sitten selänne. Ampua pitäisi jo, mutta Teemu saa mailasta kasvoihinsa. Siellä on käsi pystyssä, Jakushevilla tulee rangaistus korkeasta mailasta, se tulee kanadalaispelaajalle. Toivottavasti Teemu Selänne ei tuossa nyt kuitenkaan pahemmin itseään loukannut. Ajassa 9.31 kanadalaispelaaja rangaistujen penkille. Steve Smith. Oli täysin selvä. Selänne meni kylmän rauhallisesti tuonne keskeen ja näin ollen Steve Smith oli askeleen myöhässä ja hän joutuu kiinnittää Selännettä rikkomaan. Hyvä pelimiehen liike Teemulta mennä tuonne parhaalle maalintekopaikalle ja näitä liikkeitä hän osaa tehdä. Ne ovat yllättäviä liikkeitä, jotka sekoittavat sitten kovemmankin peräpään. Steve Smith on Edmonton Oilersin miehiä, pelasi viime kaudella 77 peliä, 13 maalia, 41 maaliin johtanutta syöttöä. Ensimmäisessä Canada Cupissaan. Ja Suomi ottaa tähän ylivoimatilanteeseen. Siellä on Skriko vai lähteekö pois. Jari Kurri siellä on myöskin. Sitten siellä ovat Numminen ja Ruotanen. Skriko luistelee pois. Tikkanen tulee tilalle ja Tirkkonen eli tuo meidän ykköskenttämme. Ja siinä näitte tuon koukkaamistilanteen. Olemme todella miellyttävästi päässeet tähän peliin sisälle ja nyt ei tästä oikeastaan tämän alun kruunauksesta puutu kuin maali tästä ylivoimapelissä. 2 peliähän täällä on jo pelattu. Ruotsi kohtasi Pittsburghissa USA:n, hävisi maalein 3-6. Saskatoonissa tapahtuikin sitten yllätys. Siellä olivat vastakkain Neuvostoliitto ja Tsekkoslovakia ja tuon ottelun Tsekkoslovakia voitti maalein 5-2. Kiekko Tikkasella. Kanadahan tämän alivoimapelin kyllä osaa, se pystyy rikkomaan vastustajan peliä, mutta toisaalta aina se on etu silloin, kun päästään ylivoimalla pelaamaan. Numminen vie kiekon nyt omalle hyökkäysalueelle. Erik Desjardins ottaa sen kuitenkin sieltä takaisin keskialueelle. Suomalaisista tullut jäälle jo myöskin Jyrki Lumme.
pelkkä pelin kontrollointi. Meidän ei välttämättä nyt että ylivoimapelikö pidä maalia tehdä, mutta pitää vaan kanadalaiset tuossa tilassa, kun he ovat tällä hetkellä. Kanada on pikkasen tuskainen, peli ei käy. Ja näin ollen sitten tämmöinen myöskin kova jäähyn tappaminen, se kostautuu aina tuollaisena energiamenetyksenä. Ja silloin taas iso merkitystä ottelun loppua kohtaan. Toronto Maple Leafs Garden on, sanoisin, viimeistä paikkaa myöten täynnä. Eli täällä on reilut 16 000 jääkiekkoilun ystävää seuraamassa kamppailua joukossa. Aika paljon suomalaisia, sillä tällä Toronton alueellahan on noin 150 000 suomalaista. Laukkanen löytää sieltä Lumpeen. Lummehan pelaa Vancouver Canucksissa. Selänne on siellä jäällä taas ja nyt siitä pääsee kiekko luiskahtamaan Janne Laukkasen ohi tuonne. Suomalaiset päätyy Kettereen, lyö sen kuitenkin nopeasti takaisin. Ja siinä Lumme tarjosi aika hyvää syöttöä Selänteelle, mutta Selänne ei valitettavasti saanut sitä kiinni. Sitten kanadalaisten hyökkäys 2-2 vastaan. Ja tuossa Markus Ketterer aivan oikein tekee, kun ottaa kiekon hanskaansa. Myöskin Ketterer on päässyt mukavasti peliin. Olemme peittäneet nuo parhaat maalintekopaikat. Kanada on joutunut ampumaan tuolta kaukaa ja se tarkoittaa taas maalivahdille sellaista unelma-alkua. Pääsee hyvään vireeseen ja saa muutaman torjunnan alleen ja siihen Make on tällä hetkellä päässyt. Ja myöskin sanotaan tämän tyyppiset kiekot, joita hän pitää mielellään itsellään, niin eivät ole aloituksen kautta tuoneet mitään painetilanteita, joten tässä on todella kiva jatkaa. Eräät asiantuntijat katsoivat, että Markus Ketterer on hiukan kokematon pelaaja näihin kapeisiin kaukaloihin, mutta sinulla oli hiukan eriävä mielipide tuosta asiasta. Oma mielipiteeni perustuu siihen, että maalivahti alue on sellainen itseluottamuspaikka ja Markuksella oli loistava kausi viime vuonna. Hän voitti Pokaalin Turun Palloseuran paidassa, valittiin Eminkysen parhaaksi maalivahdiksi. Siitä on nuorella miehellä hyvä jatkaa. Sillä kaukalon mitalla silloin kun itseluottamus on huipussaan, niin suurta merkitystä on. Ja sitten kun hän on vielä sellainen maalivahti, joka pelaa mielellään lähellä tuota maalia, niin silloin nämä hiukan mahdollisesti yllättävän nopeastikin kulmasta tulevat kiekot saattavat olla pahoja, mutta ei tässä tapauksessa, kun Suomi oli menossa jo 1-0 johtoon. Ranford kuitenkin torjui tuon laukauksen. Janne Ojanen pääsi siinä vetämään terävästi. Näin molemmat joukkueet ovat sitten jo täysilukuiset. Kanadalaiset hakevat tuonne katkoa omaan päätyyn ja siitä he myöskin sen saavat. Loistava pakkopeli Suomelta. Ojasen kenttä pääsi pahasti pyörittämään kanadalaisia ja siinä vanha Tapparan tuskapari Jusila Ojanen pelasi koko kanadalaispuolustuksen niin sanotusti kahville ja Janne Ojasella oli jo ottelun ensimmäinen todella kovan luokan maalipaikka. Maali oli suoraan sanoen mailan lavassa. Ja siinä Erik Lindros pelasi viime kaudella vielä Ottawassa. 57 pelistä teki peräti 71 maalia ja antoi 78 maaliin johtanutta syöttöä, kovan luokan mies, mutta ei ole tyytyväinen Quebecin varaukseen ja saa nyt sitten nähdä, Quebecillä on hänen NHL-oikeutensa, että mitä mies tekee. Hänet valittiin viime kauden draftissa siis ykkösenä tuossa varaustilaisuudessa ja heikoin joukkue eli Quebec sai ensimmäisenä varata. Nyt on mielenkiintoinen asetelma kentällä. Meidän neloskenttämme on tätä Gretzkin kenttää vastaan ja nyt olisi mukava nähdä se, että tämä meidän neloskenttämme pysyisi mukavasti vauhdissa mukana, koska turnauksessa tulemme todella kaikkia pelaajia tarvitsemaan. Muura ei saanut kiekkoa pois omalta alueeltamme, mutta nyt sitten tulevat suomalaiset. Summanen ampuu sieltä ja Ranford torjuu tuohon eteensä. Puolustajina tässä ovat siis Kari Eloranta ja Pasi Muura. Ja hyökkääjinä ovat Summanen, Jarmo Kekäläinen ja Timo Peltomaa. Kekäläinen sijalle. Tämä vaihto antoi taatusti meille lisää itseluottamusta, kuten sanoin, kun meidän neloskenttämme pystyy tämän tyyppiseen peliin. Se oli Kekäläiseltä erittäin hyvä uhrautuminen tuossa omalla puolustussinivivalla kiekon varma ylipelaaminen ja Summanen käytti vaarallista laukaustaan. Näitä kun vaan jatkuu, niin tämä ottelun tahdin määrää Suomi toisin kuin olisi voinut kuvitella.
Siinä näette sitten vähän tilastotietoa Raimo Sumpasesta. Tällä kaudellahan Summanen pelaa Ilveksessä Tampereella. Raimohan on mukana jo toista kertaa Canada Cupissa. Ja ensimmäistä erää jäljellä siis reilut 7 minuuttia. Numerot ovat edelleen 0-0. Ja Suomi ei ole millään ollut tässä ottelussa altavastaajana. Päinvastoin meillä on ollut ehkäpä vaarallisimmat maalintekopaikat. Hyvin Ketterer tuli tuossa vastaan. Sai kiekon keskialueelle. Kurri taistelee siitä siellä. Desjardins pääsee ampumaan uudestaan. Hyvin Ketterer torjuu. Siinä Ketterer näki tuon tilanteen hyvin, liukui hivenen vastaan, pienensi kulman. Ja Steve Larmerin laukaus oli hänen toppauksissaan. Tikkanen. Siitäkö tekee Kurri Suomen avausmaali. Tikkanen ampui terävästi. Ranford torjui eteensä. Kurri oli paikalla, mutta Ranford torjui uudestaan. Tässä meidän superkanssikkomme oli todella väkisin tehdä maali Tikkaselta. Hyvä matala laukaus. Ranford potki eteen ja Kurri on sitten juuri noilla alueilla, jossa maali tehdään. Sen takia hän sitten liiga tekee sellaisen 1,5 maalia per peli. Ja siinä näimme ensin tuon Markus Kettererin erinomaisen torjunnan ja sitten tässä tämän Suomen mainion maalintekopaikan. Sen tämä hiukan pienempi kaukalo saa aikaan, että näitä tilanteita tässä syntyy ja peli on koko ajan vauhdikasta ja mielenkiintoista. Peli keskittyy tuonne pelin oleellisimmille alueille, eli kummankin maalin eteen. Ja kummallakin maalin edustalla meillä on ollut nyt sopivaa terävyyttä. Olemme pystyneet estämään noita Kanadan ryntäyksiä ja vastaavasti taas omamme ovat saaneet muutaman todella hyvän tilanteen. McInnis tulee sinne hyvin ylös, kiekko sinne Suomen maalin taakse. Hyvin suomalaiset kuitenkin tilanteeseen tulevat ja Ruuttu purkaa tuon Selänne sitten yksin siellä läpi. Ranford tulee vastaan, nappaa kiekon hanskaansa. Tämähän on Teemu Selänteelle vähän tuollainen näytön paikka näille kanadalaisille ja samalla myöskin tuollainen testipaikka omalle itselleen ja sitten tulee avausmaali. Robbie Giles pääsee ampumaan sieltä Haskin takaa ja näin Kanada siirtyy 1-0 johtoon, kun tätä erää oli pelattu 14-0-8. Niin ottavan aikaan tämä Kanadan avausmaali. Kanadan joukkueessa on luonnollisesti näitä erikoisosaajia, joista Robinson on yksi heistä ja saimme sen kuvan siitä, minkä takia viime kaudella hän 45 kertaa eleissä pisti kiekon maaliin. Hän nousee tuolta kaarelta tylysti hyvin lyhyellä näpäyslaukauksella, ampuu tuonne maalille, jossa on kova ruuhka ja näin ollen Ketterer on voimaton. Tuolta nousu, lyhyt, nopea veto ja aivan tuonne maalin vasemman takatolpan juuri. Mies on pelannut 5 NHL-kautta ja jokaisena vuonna on tehnyt vähintään tuon 45 maalia. Se on aika kovan pelimiehen suoritus. Siitä saimme näytteen ja kuten sanoin, niin aika oli mahdollisimman huono. Oli todella hyvin pelissä sisällä ja näin ollen nyt vaan täytyy uskoa ja toivoa, että meidän moraalimme kestää jatkaa tämä erä maksimissaan 1-0 tilanteessa, jolloin pääsemme taas keräämään uusia voimia. Kanada ei ensimmäisessä erässä lisämaaleihin pystynyt. Oikeastaan Suomella oli tuossa erän loppuhetkillä paremmat mahdollisuudet maalin tekoon ja tasoitukseen, mutta 1-0 Kanadan johtolukemista toiseen erään lähdetään. Pelimoraalimme todella kesti hienosti. Erän loppu oli hienokseltaan meidän. Kanada on voittanut tämän laukauksen 12-9, mutta minusta se tapa, jolla me pelasimme, oli ennen kaikkea se oli viisas. Ja nämä kaikki meidän avainmiehemme ovat hyvin tässä pelissä sisällä. Nyt pitää vaan jaksaa taas lähteä ensimmäinen 5 minuuttia pelaamaan nöyrästi ja pitämään nämä lukemat. Sen jälkeen tästä tulee todella mielenkiintoinen kiekkoilu. Pekka Tirkkonen on siellä valmiina suomalaisista jo aloittamaan. Ensi kaudellahan hän pelaa Kuopiossa. Suomihan ei
näissä Canada Cup-turnauksissa ole menestynyt. Vuonna 1984 emme olleet mukana ollenkaan, mutta 3 turnauksesta meille on kertynyt ainoastaan 1 voitto ja sen silloin toitte 76. Kyllä, silloin vaan Ruotsi tylytti polvilleen tuolla Winnipegissä ja tietysti niin ottamaan mahdollisimman aikaan. Eli Ruotsilla minusta oli silloin kaikkien aikojen joukkueensa Börje Salmin parhaimmillaan, Anders Hedberg ja Ulf Nilsson elämänsä kunnossa, edesmennyt Lars-Erik Sjöberg elämänsä kunnossa ja niin poispäin. Ja Ruotsi poisti sitten vaan loppupeleissä. 81 Suomi hävisi sitten 4 ottelua ja pelasi USA kanssa tasan, eli 3 pinnaa on kertynyt näissä 3 turnauksessa Suomen plakkariin. 87 sitten hävittiin kaikki ottelut. Aloitus Suomen puolustusalueella, suomalaisista aloittamassa Esa Tikkanen, Brent Sutter, New York Islandersin mies hänellä vastassaan. 2 on Sutter ollut Islandersin Stanley Cupin voittaneessa joukkueessa. Suomella hyökkäys 3-2 vastaan. Numminen ampuu pienestä kulmasta, Tirkkonen ottaa hyvin tuon irtokiekon, syöttää sinne maaliaukolle. Saako Numminen sen? Kyllä saa. Sitten Ruotanen. Jaranford. Larry Murphy. Pieni taktinen muutos on tapahtunut tuossa Kanadan hommassa. Ne laittivat tätä kurin kenttää vastaan nyt tuollaisen tökkiä-viisikon, Sutter, Toket ja niin edelleen, joten on mielenkiintoista katsoa, että minkälaisen luonteen peli saa, kun tämä Suomen ykköskenttä pelaa tällaista aggressiivista kenttää vastaan. Nyt jäällä on kuitenkin sitten jo Christian Ruutun johtama kentällinen. Sieltä vasemmasta laidasta löytyy Brendan Shanahan, New Jersey Devilsin pelaaja. Suomalaiset ottavat häneltä kuitenkin kiekon pois, mutta apuja tulee. Vähän Suomen takatolpan ohi. Meni tuo laukaus. Gretzky syöttää kuitenkin sokkona sinne siniviivalle. Näin Steve Smith joutuu hakemaan kiekon tuolta omasta päädystä. Tässä asetelmassa tietysti Gretzky tykkää, koska Tikkanen on poissa kentältä siihen aikaan ja näin ollen hän saa sitten näitä tilanteita kontrolloida ja siitä saatiin äsken ensimmäinen vaarallinen näyttö. Ja Gretzky, mutta häneltä kiekko suoraan sitten omalle pelaajalle, Shane Carsonille. Hän on Montrealin miehiä ja melkoista täpinää, mutta näissä tällaisissa lähitilanteissahan meidän maalivahtimme Markus Ketterer on parhaimmillaan ja sitten ensimmäinen vähän tuollainen hanskaustilannekin. Markuksen pelitapa kiistosta sopii tähän, tässä Gretzky kontrolloi kiekkoa, heitti sellaisen viivytyskiekon tuohon maalille ja näin ollen pyrkivät tuosta ruuhkasta tekemään, mutta Make oli tällä kertaa Tikkasen kovempi. Ja 99 ansiothan kaikki tuntevat. Siinä on mies, jolla on NHL:n ennätyskirjassa monta merkintää. Gretzky voisi oikeastaan ottaa oman painoksen niitä kirjasta. Kyllä. Väinön koote se. 3. kertaa muuten mukana Canada Cupissa. 2 pokaalia ja 3 mahdollisuus tulos. Siinäkin on täysyysennätyksen kanssa. Ja tässä tuo säpinä tilanne tuolta Suomen maalilta. Valppaasti siinä Ketterer tilannetta seuraa. Näitte miten hän liikkui hyvin tasapainoisesti ja pudottautui sitten kiekon päälle heti kun se hänen ulottuvilleen tuli. Järvi ampuu. Ampui vähän liian ylös ja kiekko menikin yli maalin. Ja sieltä nousee Raskotnal. Hänet merkittiin Mark Messierin kanssa tuohon Luc Robitaillin maaliin syöttäjäksi. Coffey, Messier, Robitaille löytää sieltä Raskotnalin. Tämä on kyllä vaarallinen tämä Kanadan kentällinen. Jossa ketjun siis muodostavat Raskotnal, hän on Montreal Canadiens, sitten Mark Messier, Edmonton ja Luc Robitaille Los Angeles. Näin joutuu sitten Ranford siellä töihin. Ojanen ottaa hyvin tuon irtokiekon. Näin Suomi on tasoittanut 1-1, kun toista erää on pelattu 2:45.
parhaaseen mahdolliseen paikkaan tulee tämä Janne Ojasen loistava yksilösuoritus. Hän kuljettaa Tylysti yli keskialueen, ampuu ranteellaan, seuraa omaa palukiekkoaan loistavasti ja siitä sitten tuollainen piiskan tilallus vuoren varmasti kiekko maaliin. Mahtavaa, Janne. Ja tässä nyt toteutuu vielä myöskin se asia, josta jo mainitsitkin tuossa ensimmäisenkin erän aikana, että tämä kentällinen, jota ajateltiin sellaiseksi varmistuskentälliseksi ja täytteeksi tähän Canada Cup-joukkueeseen, tekee Suomen avausmaalin ja se antaa varmasti pojille potkua. Numminen. Sater ajaa kuitenkin kovasti Nummisen päälle, mutta Winnipeg-Jetsissä pelannut Numminen hyvin antoi Tikkaselle. Tikkanen löytää Ruotasen. Ja Ranford alkaa pikkuhiljaa haparoida. Sitten Sutter. Ja siinä se jäähy tulee. Messier ei kestä tätä Tikkasen kuumennusta. Häviää tuon kaksinkamppailun ja lähtee sitten kostamaan tuonne hyökkäysalueelle. Se on jääkiekossa nimeltään tyhmä jäähy. Tikkanen lämmittää lisää ja näin ollen peli saa todella mielenkiintoisen luonteen. Tässä te näette tuon alkutilanteen, joka sitten tuon rangaistuksen syntyyn johtaa. Ajassa 24.06 Mark Messier. Mutta jos tiedät Sami ottelun lopputuloksen, niin älä sitä kerro, kun tuntuu niin kuin olisit nähnyt tämän jo aikaisemmin. Mark Messier, 2 minuuttia ja näin Suomella 5 kenttäpelaajaa. Kanadan 4 vastaan. Kurri, Griko, Ruuttu. Ja sieltä lähtevät sitten Tikkanen ja Kurri pois, eli sinne tulevat Ruuttu, Griko. Sitten siellä on myöskin Selänne ja puolustajina ovat Laukkanen ja Lumme. Täysin käsikirjoituksesta puuttuu vain se, että tässä vaihdossa sitten, tai tämän ylivoimapelin aikana kiekko tuonne Kanadan pussiin ja sen jälkeen sitten nähdään vuoren varmasti tuskainen ja hermostunut Team Canada. Suomi voittaa aloituksen. Laukkanen ja sieltä Lumme ampuu vähän ohi. Pojat taistelevat kuitenkin ja nyt siinä on Selänteellä paikka, mutta ampuu pikkusen ohi. Ei ollut paljosta kiinni tuo Suomen johtomaali. Pitkään tuosta ei nyt tule, kun Kanada pelaa alivoimalla. Ketterer kuitenkin avaa sieltä rauhallisesti Lumpeen kautta. Lumme löytää Grikon. Sieltä tulee Selänne. Kiertää, hänet sidotaan, mutta Selänne taistelee kiekosta. Pystyy syöttämään sen Laukkaselle. Laukkaselta se kuitenkin lipsahtaa sitten tuonne omalle puolustusalueelle. Siinä oli Teemulla ottelun johtokiekko lavassa. Ranford vaan loistavalla käsitorjunnallaan vielä rauhoitti sen tilan. Ruuttu. Sieltä löytyy sitten Griko. Smith. Veski. Jättää ovelasti Elma kiinni pienessä kulmassa ja karkeasti ohi Suomen maalin. Ja siellä onkin sitten jo Lumme. Kanada pelaa nyt niin kuin on ymmärrettävääkin erittäin lyhyillä vaihdoilla. Ja siinä kyllä Tikkanen meni paitsioon. Tässä tämä Teemun laukaus tulee. Ranfordin loistava torjunta tuolla mailla kädellä. Siinä hän osoittaa, minkä luokan maalivahti hän on. Selänteellä on vuorenvarma maalipaikka, mutta vielä pääsee maalivahti tuossa mailla kädellä ottamaan sen ohi. Kanadallahan on erinomaiset maalivahdit. Penkillä heillä on Chicagon Ed Belfour, joka valittiin vuoden tulokkaaksi viime kaudella. Eli hän sai tuon Calder Trophyin. Siinä Mike Keenan, Chicagon valmentaja, ja vähän on vakavat ilmeet syystäkin. Kanada saa olla enemmän kuin tyytyväinen, että se on tasapelissä tällä hetkellä. Siinä on taatusti tulisilla hiilillä mies, jonka hän 2 päivää ennen kupin alkua otti suoraan tuolta kesälomalta joukkueeseen istunut penaltiboksissa ja mahdollisesti Suomi on tekemässä johtomaali. Mark Messier hän ensimmäisessä vaiheessa kieltäytyi tulemasta joukkueeseen vedoten loukkaantumiseensa. Katsotaan kuitenkin tämä Tikkasen tilanne.
Messieurs on kärsinyt polvivammoista, mutta katsoi sitten aivan viime tipassa kuitenkin olevansa sellaisessa kunnossa, että voi tämän haasteen vastaan ottaa, ja näin hän on mukana joukkueessa, ja hänhän on yksi Canada Cupin konkareista. Ruotanen. Hetken kuluttua Kanadakin on täysilukuinen. Suomelta kuitenkin vielä tilanne, ja sieltä tulee paikka. Ojanen. Mutta näin kanadalaiset, ja nyt siellä on Messieurs. Siinä oli tärkeä katko. Ville Sireen pääsi siinä hyvin katkoon. Muuten Messieurs olisi karannut. Ojanen. Sieltä on tulossa tuo Ojasen kentällinen. Nyt Jäälle Tikkanenkin kaartaa vaihtoon. Tuossa oli Paitsio ja näin peli katko. Janne Ojanen oli siinä suomalaisista aloituksessa. Jannellahan on myöskin NHL-kokemusta. Hän oli New Jersey Devilsissa yrittämässä, mutta katsoi sitten, että leipä tulee myöskin Suomesta ja palasi Suomeen ja on jälleen sitten Tapparan riveissä mukana. Tuosta tulee pitkä. Näin aloitus tullaan tuomaan tuonne Suomen päätyyn. Kretski siellä jo odottelee. Kretskihän oli mukana Helsingissä MM-kisoissa edustamassa Suomea, ja niin kuin näette, hän on kaikkien aikojen pistepörssin johtaja Canada Cupeissa. 23 ottelusta 45 pinnaa. Viime kaudella hän teki Los Angelesissa 41 maalia, 122 maaliin johtanutta syöttöä. Viisinkertainen Stanley Cup-mestari Edmonton Oilersista. Suomalaiset voittavat aloituksen. Summanen. Peltomaa. Ja löytää Summasen siinä, ja ovelasti pojat pelasivat tuon tilanteen. Summasen laukaus ei kuitenkaan onnistunut aivan parhaimmalla mahdollisella tavalla, mutta tämäkin kentällinen, joka myöskin oli vähän tuollaisen täydennyskentällisen maineesta, eikä syystä, sillä näinhän tilanne oli, kun harjoitusotteluita Ruotsia ja Neuvostoliittoa vastaan pelattiin ennen tänne Kanadaan tuloa, niin silloin nämä Ruutun ja Kurrin kenttälliset, kutsuttakoon niitä nyt vaikka niin, olivat selvästi johtavassa asemassa, mutta jo heti tämä ensimmäinen Canada Cup-ottelu Kanadaa vastaan on osoittanut, että myöskin nämä kaksi muuta kentällistä pystyvät ratkaisuihin. Nämä pelatut lähes puolipeliä niin tukevat tätä, ja näin joukkueen moraalin kannalta se on tietysti ensiarvoisen tärkeää. Ja toiseksi aina täytyy muistaa, että turnaus on pitkä, jo tämä kulutus. Täällä pelataan erittäin lämpimissä halleissa, jää on huono, peli on poikkeuksellisen raskasta, paljon kaksinkamppailuja. Täällä tarvitaan tuoreita miehiä. Nyt siellä on jälleen tuo Luc Robitaillin kenttä jäällä. Ja ankaraa painia käydään siellä Kettererin maalin edustalla. Aika pitkään neuvostoliittolaistuomari Viktor Jakusev tuota tilannetta katseli ennen kuin pelin poikki puhaltaa. Jos hiukan katsellaan tätä Kanadan joukkuetta vielä näiden viime kauden NHL-palkintojen valossa, niin esimerkiksi Luc Robitaille, joka luistelee sinne, oli Oostmaatsin ykköskentässä vasen laita hyökkääjä, eli kunnostautui erinomaisesti. Ja siitä tunnustukseksi sai tuon vasemman laita hyökkääjän paikan. Paras puolustava hyökkääjä oli Kirk Graham, Chicagon pelaaja. Ja Esa Tikkanen hän oli tuossa äänestyksessä kakkospaikalla. Mutta kaikki ovat kyllä sitä mieltä, että suurimmat esteet, ettei Jari Kurri ja Esa Tikkanen ole vielä tätä palkintoa voittaneet. Siinähän Esa onkin, on heidän eurooppalaisuutensa. Ehdottomasti passin peristä on kyllä. Kanada hakee nyt johto-osumaa. Suomi on pinteessä, mutta puolustautuu sinnikkäästi. Sutter taistelee siellä, mutta suomalaisethan sieltä kiekon kaivavat. Ruotanen, tuo tervakka Terrieri
sitten tulee estämisestä 2 minuutin rangaistus, se tulee Teppo Nummiselle. Ja näin Kanada saa nyt ylivoimatilanteen. Ajassa 27-47. Kanada pikkasen vaihtoi taktisesti tuota pelaamistaan. Peli yritettiin tehdä yksinkertaisemmin kiekko yli punaviivan ristikulmaan, sinne 2 miehellä kova paine ja kovasti pelaamista laitojen lähellä, joita kanalaiset osaavat, ja meillä on siinä vielä vähän opittavaa, ja äskeinenkin Numminen periaatteessa joutui skriinaamaan tämän kanadalaispelaajan, koska me hävisimme tuolla laidan vieressä tuollaisen irtokiekkotilanteen. Näissä asioissa kanadalaiset, varsinkin tämän tason miehet, ovat todella hyviä. Suomalaiset ottavat odotetusti Tikkasen ja Kurrin hyökkääjistä jäälle. Sitten siellä näyttäisi olevan Ville Sireen ja Arto Ruotanen. Kanadalta aloituksessa Mark Messier. 5 Stanley Cupia hänelläkin. Hart Trophiin hän sai 89. Tuo Hart Trophyhan on NHL:n arvokkaimman pelaajan palkinto. Steve Smith. Gretzky. Ketterer. Vaan toivoa sopii, että poikamme pärjäävät tämän alivoimatilanteen. Kanada saa kuitenkin nyt Lamer, sitten Gretzky ylivoimakuvionsa kuntoon. Ja sieltä kuin aave tuli puolustaja, mutta hyvin Ketterer tilanteen seuraa. Ja rauhallisesti Tikkanen nostaa kiekon tuonne kanadalaispäätyyn, näin rangaistusaikaa kuluu, Lamer tulee, Gretzky ei kiekkoa saa, vaan sen ottaa Lumme, ja siellähän se on taas tuolla Kanadan puolustusalueella tuo pieni musta. Hyvin pystyvät suomalaiset nyt rikkomaan, sitten Lamer kuitenkin kiertää Sireenin, Al MacInnis, Murphy, Innis. Ja siinä oli käsisyöttö ja pelikatko. Tässä oli suomalaisten onni, että tuossa Kanadan muuten niin loistavassa ylivoimaviisikossa oli tämä numero 5. Steve Smith ei ole noin, sanotaanko hyökkäyspään taidoltaan sitä luokkaa. Gretzky järjesti hänelle 1 maalipaikan ja vastaavasti MacInnis tässä tarjosi toista hyvää maalipaikkaa. Molemmilla kerralla mies hukkasi kiekon ja hänellä vaan ei ole noita hyökkäyspään taitoja ihan siihen luokkaan, mikä näillä 4 muulla, ja näin ollen tämä hyökkäys ylivoimaviisikko pikkasen on. Gretzky ja Ruuttu vastakkain aloituksesta. Gretzky voittaa, Larry Murphy. Näin Ruuttu Lindroos. Lindroos voittaa, mutta kiekko menee tuonne kanadalaisten päätyy varsin pitkälle. Scott Stevenson sieltä hakee. Suomalaiset karvaavat kuitenkin hyvin ylhäältä saakka. Kiekko Trikolla ampua pitäisi ja hän ampuukin. Renfors torjuu eteensä. Suomi pelaa edelleen alivoimalla. Mutta 12 sekuntia laskujeni mukaan on tuota Nummisen rangaistusta enää jäljellä. Pärjännyt loistavasti tämän alivoimatilanteen meidän 4. Ne on pysynyt tasassa ja ainoastaan tämä Gretzkin pääsi tuonne mielipaikalleen eli maalin taakse. Aiheutti pientä paniikkia ja tarjosi Smithille 1 maalipaikan. Siinä on oikeastaan kaikki, joita Kanada on saanut aikaisemmin tämän jäädön aikana. Ruuttu Lindroos jälleen vastakkain aloituksessa. Stevens. Sitten siellä on Murphy. Stevens lähtee keskeltä, löytää Russ Cordnallin. Lindroos, hänet pysäytetään. Kiekko kuitenkin katsomoon. Aloitus Suomen puolustusalueelta. Tässä Lukalta hyvä taktinen nosto tuonne katsomaan. Vuoden varmasti päästään vetämään taas henkeä ja näin ollen
tulee sitten Tikkanen Kurri kaksikko tulee sitten hoitamaan nämä ratkaisevat viimeiset sekunnin. Ja siinä näitte ne ansiot, joiden avulla Pentti Matikainen tulee jäämään suomalaisen jääkiekkoilun historiaan. Kävi nyt sitten tämänvuotisessa Canada Cupissa mitä vaan. Hän oli meidän olympiajoukkueemme hopeamitalijoukkueen valmentajana Kälkärissä. Ja siinä on ansiota, kun otetaan huomioon, että se on ensimmäinen olympiamitali jääkiekossa Suomelle. Ankaraa säpinää on siellä Suomen maalilla. Rivimme kuitenkin kestävät. Nyt siellä ovat jo Kurri ja Tikkanen jäällä. Murphy. Hyvin peittää Jari Kurri siinä mailallaan. Tikkanen ei ajanut kuitenkaan kanadalaiseen kiinni. Vähän ovat rivimme sekaisin ja nyt on paikka Murphyllä. Ketterer oli pahasti ulkona, mutta onneksi Ratkosnal ampuu Suomen maalin ohi. Ja näin on Numminenkin jäällä. Suomi pelaa jo 5. Nyt pitäisi saada kasvoaikaan. Markus Ketterer on pelannut erinomaisesti, toivottavasti takaiskua ei nytkään tule. Kiekko on Tikkasella. Tulee vähän Marcel Dion mieleen, kun katselee tuota Tikkasta. Siinä on miehissä vähän samanlaista ytyä ja meininkiä. Nyt on kovan luokan pelimies. Ja näitä kanadalaisia hän osaa kyllä käsitellä. Hän pelaa aivan siellä sääntöjen rajamalla. Jää kuitenkin tuonne kentän puolella. Ja olemuksellaan, pelitavallaan. Ja myöskin tietysti kommenteillaan todella hiilottaa näitä Kanadan supermiehistä. Ja tässä tulee tuo paikka kanadalaisille. Murphy saa tuossa kiekon. Ketterer tuli hyvin vastaan. Murphy syöttää ja siellä on Ratkosnal. Hänen laukauksensa menee kuitenkin ohi tyhjän Suomen maalin. 1-1 numeroissa ollaan, kun toista erää jäljellä enää 9.52. Kanadalaisista aloittamassa Steve Larmer, Calder Trophy 83. Tuo Calder Trophyhan on siis tuo vuoden tulokkaalle annettava palkinto. Näin lähtee ylös maalintekijä Ojanen, ampuu kaukaa. Jutila ansaitsee leipänsä tätä nykyä Ruotsissa. Jääkiekkoilijana. Hyvä riisto, Järvenpää, ai! Siinä oli mahdollisuus, että Iirojärvi olisi päässyt jopa karkuun. Mutta ei päässyt. Sitten yleisö kohastaa, komea suomalaistaklaus Jutila siellä. Komeasti taklasi kanadalaispelaajan, joka heitti tuollaisen puolivolttisen yli Jutilalla kiekko. Nopeasti se kuitenkin sitten saavat kanadalaiset. Ja sieltä nousee terävästi Luc Robitaille. Järvenpää tuo kiekon keskialueelle, sitten Iirojärvi nostaa sen rauhallisesti tuonne päätyy. Suomalaiset vaihtavat, siinä olikin tuolla äskeisellä kentällisellä aika pitkä vaihto. Koodnau vaihtaa hyvin puolta, sieltä tulee Messier, mutta hyvin ottivat suomalaiset kiekon ainakin hetkeksi pois. Ja sitten oli siellä jo tolpassa melkoinen säpinä Suomen maalilla, se kestää vielä tyhjänä ja kestääkö loppuun saakka. Kyllä Kanada hakee nyt johto-osumaa, Summanen saa kuitenkin kiekon. Siinä oli meillä vähän onneakin, että ei takaiskumaalia tullut. Sellainen pyöritys tuolla meidän maalillamme kävi. Nyt tuossa paikka, kun syntyy Peltomaalla kiekko. Syöttää sieltä, tulee Summanen. Sitten saavat kanadalaiset kiekon. Ja tuosta tulee pitkä. Nämä mainostauot auttavat joukkueettamme taatusti, koska ainahan tämmöinen tauko hyvän painostuksen jälkeen vie myöskin sen painostavan joukkueen pelivirettä ja aktiivisesti puolustava joukkue, kuten Suomi tässä ottelussa, niin pääsee taatusti niistä hyötymään. Paul Coffey, joka siinä äsken oli esittelyssä, oli sikäli onnekas, että voitettuaan 3 kertaa Stanley Cup-mestaruuden Edmontonin riveissä ja sitten kun hänet myytiin Pittsburghiin, niin heti tuli 4. Stanley Cup-mestaruus viime kaudella. Sitten Kurri. Kurri uudelleen. Katsokaa miten hän siinä toisella kädellä pitelee tukevaa kanadalaispelaajaa, toisella pelaa kiekkoa. Al MacInnis, joka on saanut varsin paljon peliaikaa tänään. Hänellä jälleen kiekko. Calgary Flamesin mies.
Ruotanen. Kirkkonen tulee sinne mukaan, sitten Ruotanen. Laidan kautta löytyykö Tikkanen? Kyllä löytyy. Tikkanen vyöryttää vaan tuonne keskialueelle. Murphy. Ruotanen avaa sieltä laidan kautta ja näin lähtevät suomalaiset nousuun. Kirkkonen. Tuolla vaan annetaan aikaa Suomen joukkueelle vaihtaa. 6.40 on toista erää jäljellä, kiekko selänteellä, menettää sen kuitenkin Wayne Gretzkylle. Sinne tulee Lamer, pelaa vähän mailallakin, sitten Lamerin apuna Rick Tocchet, Philadelphia Flyersin mies. Tocchethan oli MM-kisoissa mukana Bernissä. Tämä 22, aikamoinen jätsikkä hänkin. Gretzky, Ruuttu kuitenkin pitää Gretzkyn siellä irti kiekossa ja suomalaiset taistelevat kyllä sinnikkäästi. Selänne. Ruuttu hakee Skrikon esiin. Skriko jatkaa Selänteelle. Selänne jallittaa. Pyörittää, syöttää. Skriko ei pääse kuitenkaan ampumaan. Ovela nosto. Siellä on Wayne Gretzky hakemassa tuota kiekkoa. Pitkä. Ja yleisö protestoi, mutta selvä pitkä se oli. Hän oli kansainvälisten tietojen mukaan täysin selvä pitkä kiekko. Ei ole kahta kysymystäkään siitä. Ja ilman muuta siitä on kyllä eurooppalaisjoukkueille täällä nyt apua. Se on aivan selvää ja sitä pitää vaan osata käyttää ennen kaikkea sellaisissa painetilanteissa, jolloin saadaan katko helpolla aikaiseksi ja päästään taas valitsemaan enemmän hyvä puolustuspään aloittaja sisään. Suomen pelissä nyt vielä sen verran, että tämä meidän puolustustaistelu on kerta kaikkiaan esimerkillistä. Meidän on 4 tuossa Ketterinin edessä on riittävän pieni ja jättää nuo pakit auki ja Kanadalla oikeastaan Al McKinnisia lukuun ottamatta ei ole sellaista siniviivatykkiä, joten tällaista pientä boksia voidaan pelata ja kun sitä uhrautuvasti pelataan, niin tuolla parhaalla maalintekopaikalla ei yksinkertaisesti ole tilaa eikä aikaa. Desjardins kiertää siinä Ojasen, Jutila kuitenkin kiekon perään. Hakee heti Järvenpää. Järvenpää saa tuikattua siinä Ojaselle. Janne tulee. Yritti siitä keskeltä leikkaavalle Iiro Järvelle tarjota syöttöä, mutta se ei mene perille. Hyvä katko Jutilalta. Connell. Taitava pelaaja suoraan. Connell, Montreal Canadiensin mies. On kerran ollut mukana myöskin MM-kisoissa viime keväänä Turussa. Monet teistä varmasti muistavat hänet sieltä. Edustaa siis Montreal Canadiens seuraa, pelaa ensimmäistä Kanada-kappiaan. Siinä hän oli jälleen kiekossa kiinni. Sitten Desjardins. Sardiniksi taitaa joskus häntä sanoa, mutta Desjardins hän kuitenkin on. Smith. McKinnis. Ei mennyt paljon takatolpan ohi tuo laukaus. Hänellä on kiinnostunut supertykki. Onneksi vielä toistaiseksi hän on ampunut tuon pahimman tykkistä ohi maan. Ja siitäkö tulee Kanadalle johtomaali? Ei tule. Dirk Graham, josta jo aikaisemmin puhuttiin palkinnon saajana viime kauden NHL-kauden jälkeen, ampui vähän ohi. Ja sitten tuo oli vähän tuollainen tussu myöskin tuo laukaus, kun Summanen lähtee täyteen vauhtiin. 4 minuuttia ottelun toista erää jäljellä. Numerot ovat 1-1. Ja siellä käydään nyt tuollaista karhun painia. Kiekon ottaa kuitenkin Al McKinnis. Kaukaahan Markus Kettereriä ei nyt yllätetä ja siinä olisi kyllä voinut antaa vaikkapa väärästä vaihdosta. Kiekko pelattiin tuohon Kanadan vaihtoaition luukulle, kun siinä oli miestä kuin pilveä. Yksi heistä sen sitten otti, en tiedä oliko menossa sisään vai ulos. Peli kuitenkin jatkuu, suomalaiset saavat kiekon keskialueelle. Lamer jättää Gretzkylle, mutta sieltä tulee Kurri, jota Gretzky koukkaa kyllä aika tavalla, pistää kiekon tuonne Kurrin kainaloon. Murphy. Stevens.
Luotanen. Kun kohtaan 2 erää, me ollaan pelattu täyteen. Siinä Tikkanen koettelee Ranfordin valppausta. Sitä löytyy ja sitten tulee Erik Lindros. Ei päässyt kuitenkaan ampumaan tuon laukauksen. Ketterer hyvin torjuu Koosnal. Ja katsotaan miten Koosnal pelaa kiekon tuon Suomen maaliaukolle. Kanada hakee johtomaalia, mutta siellä on sitten Tirkkonen pelastavana enkelinä näin. Kanada joutuu jälleen keskialueelle. Joka tapauksessa melkoinen paine on nyt tuolla Suomen puolustusalueella. Siinä voisi olla jopa katkon paikka nyt. Mutta sitä ei saada. Kofi! Ja sieltä se tulee! Ei auta mikään. Kofi ampuu ensin, sitten siinä on Brendan Shanahan. New Jersey Devilsin pelaaja. Kanada johtaa 2-1, kun peliä on pelattu 37-40. Tässä oli ehdottomasti ylipitkä vaihtoehto meikäläisten kanssa. Meidän tämä putenkenttämme oli jäällä, oli pahassa työllisyydestä. Pelasi tuollaista pientä postia tuossa maalin edessä. Kofi pääsi ampumaan ja siitä sitten irtokiekosta pääsee tänään tuikkaamaan johto-osuman, joka tietysti viimeisten peliminuuttien mukaan on ansainnut. On kolmatta erää pelattu. Kanada johtaa edelleen maalilla 2-1. Suomella on kuitenkin tässä kolmannen erän alkuhetkillä ollut parikin hyvää maalintekopaikkaa, mutta Bill Ranford on onnistunut torjunnoissaan. Myöskin Markus Ketterer on jatkanut erinomaisia esityksiään ja näin kumpikaan joukkue ei ole sitten pystynyt maalintekoon. Lumme oli siinä pahasti alimmaisena miehenä kiekon kanssa, mutta kokeneena pelaajana pisti sen tuonne vastustajan päätyyn. Sitten Sireen ja peittää ja suojaa erinomaisesti. Näin kiekon saa Striko, hukkaa sen hetkeksi. Sieltä tulee Selänne. Hänet kuitenkin taklataan irti kiekosta. Sitten taklataan kyynärpäällä aika pahasti, mutta Selänne ei ole moksiskaan. Saa kiekon ampuu kuitenkin, niin kuin Tamminen sanoisi, kesämökin verran ohi maali. Mutta Suomi hakee tasoitusta. Tässä oli onneksi pienestä mökistä kysymys. Ja siinä sitten Ruhuttu veti Raskornarilta jalan alta, mutta levitti välittömästi kätensä ja myöskin Jakuses näytti, että antaa pojat peli jatkua, vaan ei aihetta rangaistuksiin. Siinä oli filmiä sen verran mukana myöskin. Kanadalaiset pyörivät kuitenkin nyt vakevästi, Kofi jättää ja sieltä tulee Shanahan, joka on jo yhden maalin tässä ottelussa tehnyt, tuon kanadalaisen johtomaalin, mutta tällä kertaa hän ei pysty Markus Kettereriä yllättämään. Suomi puolustaa kerta kaikkiaan loistavasti. Meillä on kova puolustusmoraali ja tämä neljämme on tuossa Ketterin edessä hyvin sijoittuneena. Ja kun Kanada ei jostain kumman syystä pysty noita puolustajia hyödyntämään tuolla siniviivalla, niin tämä avaa meille hyviä vastahyökkäyksen paikkoja. Ja aikaisemmin erässä jo oli tämä Selänteen läpiajo, jonka hän sitten rystypuolelta hyvin yritti, mutta tällä kertaa vielä maalivahti Ranford oli parempi. Kanadalaiselta liukuu tuohon aloitukseen Mark Messier. Saa suomalaisista vastaansa Janne Ojasen. Ja siinä meillä oli mahdollisuus ihailla Markus Kettererin erinomaista torjuntaa. Sitten oltiin jo toisessa päädyssä, mutta vastaavasti sielläkin Ranford voi huokaista helpotuksesta. Kiekko ei maaliin mennyt. Messier Ojanen. Jutila. Hyvin suojaa jaloillaan Luc Robitaille kiekkoa, mutta keskialueelle se kuitenkin sitten luiskahtaa. Paul Coffey. Sireen katsoo heti, että missä asemissa ovat vihulaiset. Messier, Luc Robitaille. Ojanen vastaan. Messier sitten kiekkoon jo Erik Desjardinella.
Juuri tällä hetkellä vähän tuollainen sekava vaihe kummankin joukkueen otteissa. Maali Suomelle, niin peliin tulisi aikamoista säpinää. Kyllä, voidaan sanoa noin pelkistetysti, että seuraava maalissa tämä peli todellisuudessa ratkeaa. Että sanon toivon mukaan meidän omat poikamme sen pystyvät tekemään. Sen jälkeen on sitten kysymys kyllä jo aivan. Iiro Järvi toi hyvin kiekon ylös. Kanadalaiset saavat sen kuitenkin puristetuksi tuonne reunukseen. Pelaavat sen väkevästi sieltä itselleen. Näin nousee Wayne Gretzky. Kiertää suomalaispuolustajan, ampuu pikkusen takatolpan ohi. Ja nyt lähtee Timo Peltomaa. Hänellä Larry Murphy vastassa. Peltomaa yrittää kyllä hienosti siinä maalin eteen ja kiekkohan meni selkein maaliviivan yli maalin kohdalta. Mutta maali oli jo siirtynyt paikaltaan, joten missään tapauksessa tuosta ei maalia voida hyväksyä eikä tuomita. Siinä oli 10 sekunnissa kaksi hienoa yksilösuoritusta. Ensin Gretzky harhauttaa Elorannan, ampuu sieltä muutaman sentin takatolpan ohi ja sitten tässä Peltomaan erittäin röyhkeä kiertoyritys. Hän vie kiekon tuonne rystypuolelle, painaa oikean olkapääsen tuonne puolustajan eteen aivan oikeaoppisesti ja menee röyhkeästi maalilla, mutta viime hetkellä pääsee tämä kanadalaispuolustaja tuiskaamaan luistimen kantin irti jäästä ja näin ollen sitten tolppa on vielä kovempi kuin Peltomaa. Suomalaisista aloitukseen Jarmo Kekäläinen, joka yliopistopelien kautta raivasi tietä NHL:ään Bostoniin. Ja nyt sitten on tullut Kalakukkojen kaupunkiin Kuopioon. Hälmäkinis. Soket. Jättää sokkona sinne taakse, tiesi, että siellä pelikavereita löytyy. Sitten Soket uudelleen ja jälleen sinne kulmaukseen. Mutta tarkasti pelaa siellä Kekäläinen ja Huura. Ja näin kiekon saa ottaa Kari Eloranta, joka jälleen sitten ensikaudeksi meni Ruotsiin pelaamaan. Hänhän pelaa Röglettä. Kiekko kuitenkin jälleen kanadalaisilla, Dirk Graham. Ja sieltä sitten Soket pääsee pikkukulmasta yrittämään Kettererin yllätystä, mutta ei onnistu. Eloranta, Peltomaa, aika pitkä vaihto ollut nyt näillä pelureilla. Peltomaa kiertää siinä kaksi miestä, Sirkkonen tulee apuun ja Paitsio. Ja nyt Suomi saa sitten saattaa vaihtonsa loppuun saakka. Otteluaikaa jäljellä 10.59, Kanada johtaa 2-1. Suomi on selvästi, meillä on mielenkiintoisia pelaajia tässä joukkueessa. Yksi hyviä esimerkkejä on tämä Timo Peltomaa, erittäin röyhkeä laitahyökkääjä, joka on saanut huomattavasti itseluottamusta tämänkin ottelun kuluessa. Ja hän saattaa olla niitä tyyppejä, joka selvästi nyt pyrkii meiltä maalintekoon. Ja hänellä on siihen kerta kaikkiaan taitoa, hänellä on siihen raameja ja toivoa pitää, että tämän tyyppisistä uuden sukupolven pelaajista löytyisi sitten ratkaisu. Ja siellä menivät terveiset Saskatooniin, missä sitten Suomenkin joukkue seuraavan pelinsä pelaa. Vastustajana siellä tulee Suomella olemaan Tsekkoslovakia. Kirkkonen hyvin kuitenkin katkaisee kanadalaispuolustaja tuon syötön. Kirkkonen hakee uudestaan tuolta omalta alueelta, tekee nyt valtavasti töitä. Kurri, Tikkanen. Voitte arvata, minkälainen kuumuus täällä hallissa parhaillaan on. Jakusen viheltää siinä käsisyötön pois. Ulkona täällä on tuollaiset 25 astetta varjossa ja hallissa on 16 000 ihmistä. Jääkin on varmasti jo melkoisen heikossa kunnossa. Ehdottomasti nämä alkavat olla niitä ratkaisevia tekijöitä. Halli on kuuma, jää on huono ja siirrytään noille ottelun ratkaisuminuuteilla. Ja positiivisesti tässä meidän pelissä on edelleen se, että me olemme pystyneet peluttamaan tasaisesti 4 kenttää. Ja näin ollen pystytään taatusti niin kuin yhtä tuoreeseen peliin kuin Kanada. Ja nyt on vaan kysymys kerta kaikkiaan siitä, että saataisiin kerran kiekko tuonne Ranfonin selän taakse, niin ollaan jättiyllätyksestä kiinni.
Selänne ei oikein kunnolla kuitenkaan saanut kiekkoa haltuunsa. Nyt kiekko Selänteellä. Hänellä vastassaan kanadalaispuolustajista Scott Stevens. Ja siinä pääsi Ruuttu hyvin syöttämään esiin ryntäävälle Skrikolle, mutta tämän ohjaus menee yli maalin. Ketterer. Lumme hakee alhaalta. Menettää, mutta siellä on varmistamassa Ruuttu. Ruuttu polkee vauhtiin. Ai, siinä oli rohkea syöttö, joka epäonnistui, mutta Messier ei onneksi päässyt karkuun ja oli siellä kyllä Sireen hyvin varmistamassa. Sitten kiekko Selänteellä, kanadalaisilla vaihto kesken. Selänne ampuu, Ranford torjuu. Messier vastassa siinä suomalaisista. Ojanen saa kiekko, mutta siellä on suomalaispelaajista Skriko omalla hyökkäysalueella. Näin Ojanen joutui hetken odottamaan. Suomi vaihtaa koko ajan lennosta. Peliaikaa enää jäljellä 9 minuuttia. Kanada johtaa maalilla. Järvi. Hyvin antaa Jutilalle. Jutila ampuu. Ojanen kuitenkin sidottiin jatkotilanteesta ulos. Kiekko kuitenkin suomalaisilla. Järvenpää ampuu vähän takatolpan ohi. Hyvin painaa jälleen tämä meidän kolmoskentällisemme peli tuonne kanadalaispäätyyn. Sitten tulevat kuitenkin isännät Alma Kinnis. Hänet pysäyttää siinä Jutila. Sinne tulee myöskin sitten apuja. Sireen, näin kiekko Ojasella. Nyt tulee rangaistus. Ja se tulee kanadalaispelaajalle. Kiekko suomalaisilla. Järvi antaa siinä. Kanadalle on tulossa siis rangaistus. Suomelle tulee nyt oma etsikko aikansa. Melkoista vääntämistä, kun Jakusen katkaisee pelin ajassa. ...51-39 tulee tuo kanadalaisrangaistus. Tässä ihan tyypillisesti on yksi kanadalaisilla huippupelaajilla, voi sanoa kanadalaisessa jääkiekkokulttuurissa on paljon todella hyviä, kiistattoman hyviä puolia. Yksi heikoista puolista on absoluuttisesti se, että niin sanotut tyhmät jäähyt, kun sitä omaa isoa egoa vähän tökitään ja tilanteet eivät oikein luista niin kuin sen oman egon ehdoilla, niin sen jälkeen sitten joukkue on kakkosalalla ja tällaisia tyypillisiä tyhmiä jäähyjä, kuten tässä nähtiin, voi syntyä aivan huippumiehille, aivan ottelun ratkaisuhetkillä ja nyt olisi oikeastaan sellainen kultainen hetki sitten kuitata tästä tyhmyydestä maali tuonne Kanadan päähän. Ja tässä näemme tuon avausmaalin tekijän rikkeen, josta tuo 2 minuutin rangaistus tulee. Kärsivänä osapuolena olivat siinä suomalaispuolustajat Jutila ja Sireen. Ja tähän ylivoimatilanteeseen Suomi ottaa keskushyökkääjäksi Christian Ruutun, laidoille Jari Kurrin ja Esa Tikkasen. Ja sitten puolustajina ovat hyvin pelanneet Numminen ja Arto Ruotanen. Arto Ruotanenkin on pelannut tämän ottelun erinomaisesti ja siinä näemme 3 on Suomi päässyt tänään iltana pelaamaan ylivoimalla. Yhtään maalia ei ole vielä ylivoimalla syntynyt, syntyykö nyt? Tikkasella kiekko, Jari Kurri on siellä maaliaukolla. Tikkanen ampui päin puolustajaa siinä, kiekko säilyy kuitenkin meidän joukkueellamme. Valtilla nyt haetaan tuota maalintekopaikkaa. Ruuttu haki siinä Kurria, Tikkanen pelastaa, Kurri kaadetaan, kiekko Ruutulla. Tikkanen nyt pelataan pienissä tiloissa, mutta hyvin pysyy kiekko suomalaisilla. Sieltä pääsee Numminen ampumaan, ampui kuitenkin päin Smithia. Ruotanen. Ja siitä menee Ruuttu. Ruuttu menee ylös, antaa Tikkaselle. Tikkanen yritti tavoitella Ruuttua. Kanadalaiset pystyvät kuitenkin tilanteen purkamaan. Pelataan ottelun ratkaisuhetkiä. Sillä jos Suomi ei nyt tätä ylivoimatilannettaan hyödynnä, niin silloin tuo jäljellä oleva aika käy niin vähiksi, että saattaa tulla tuollaista väkisin yrittämisen makua peliin. Lumme on tullut jäälle. Häneltä hukka syöttö, näin Kanada pääsee iskemään, mutta Laukkanen korjaa tilanteen. Meidän ketjumme jatkaa edelleen, vaikka puolustajat ovat vaihtuneet. Lumme. Sitten kiekko Kurrilla. Hakee Lummetta. Tikkanen, Ruutulla kiekko. Näin Lumme. Lumme menee siihen ja ampuukin. Ranford torjuu eteensä. Suomalaisia ei ole irtokiekkoja haalimassa. Näin kanadalaiset saavat jälleen hetken levähdysaikaa. Ja Laukkanen lähtee vaihtoon.
Tikkanen, Ruuttu, Kurri pelaa nyt todella pitkää vaihtoa, eli se merkitsee loppuminuutteja silmällä pitäen sitä, että heillä ei enää täyttä vauhtia löydy. Kanada alivoimalla puristaa pelin Suomen päätyyn. Siellä ovat jälleen Luke Robitaille, Cardinal, nuo vaaralliset miehet ja kolmantena lenkkinä siinä Brent Sutter, joka juuri nousee jäistä. Tässä oli oikeastaan meidän tämä superkenttä haki turhankin kauan tätä ratkaisua. Kyllä näin hyvää neljätä vastaan on oikeastaan ainoa tapa, se maali on tehdä. Eli nopeasti tuolla kiekko liikkeelle, yksi laukaus ja sitten vaan sinne pompuille. Siinä on se mahdollisuus, että se tulee meidän joukkueen lapaan ja päästään pistämään sitten kiekkoa sinne niin sanotusta toisesta kiekosta. Lisäksi Selänteen tyyppistä pelaajaa on minusta niin kuin näissä tilanteissa käytettävä. Hänellä on poikkeuksellisia liikkeitä, hänellä on sellainen varasto, jossa maali voidaan tehdä. Ylivoimapelissä hän on parhaimmillaan ja on turha ajaa sitten näitä supermiehiä ehkä aivan loppuun nimenomaan näissä olosuhteissa, kun jää on todella raskas. Peskihän palkittiin viime kaudella NHL:ssä Lady Byng-profiilla, joka annetaan herrasmiespelaajalle. Sen lisäksi hän sai sitten luonnollisesti Art Ross-trofiin, joka kuuluu pistepörssin voittajalle. Ja hän oli kiistatta myöskin All-Star ykköskentän keskushyökkääjä. Puolustajana olivat Ray Paul ja tässäkin ottelussa hyvin pelannut Al McInnis, joka juuri siinä kuvassa. Sen lisäksi, niin kuin jo olen maininnut, Luke Robitaille oli tuon All-Star-kentän laitahyökkääjä. Molemmat joukkueet pelaavat jälleen täysillä kentällisillä, peliaikaa jäljellä 6:01 ja varmasti monien ihmetykseksi meidän pikkuharmiksemme Kanada johtaa maalilla. Ihmetys johtuu siitä, että Kanada johtaa vain maalilla. Olemme kaiken lisäksi todella hyvin pysyneet koko ajan pelissä mukana. Tämä laukaisutilasto kertoo siitä, että Kanada on ollut ehkä enemmän tuolla vierailut meidän maalillamme, mutta nämä vaaralliset maalintekotilanteet, niin sanoisin näin, että ne ovat olleet suhtkoht tasapäin. Ojanen suojasi hyvin ja kiekko menee maaliin ja siellä kyllä Jakusev näyttää, että kiekko on maalissa. Katsotaanpa nyt sitten, mikä on tilanne. Siinä kiekko osui ensin tolppaa, sitten se tuli sieltä ulos. Ranford ei saa sitä haltuunsa, siihen tulee kärkkäästi suomalaispelaaja tilanteeseen ja tasoittaa 2-2, kun peliaika on jäljellä 5:42. Katsotaan, kuka siinä merkitään maalin tekijäksi. Ei voi merkitä ketään muuta kuin Janne Ojanen. Siinä Ojasen laukaus osuu siis tolppaan ja Ojanen tulee itse siihen tilanteeseen uudelleen mukaan. Kyllä. Näin numerot ovat 2-2, kun peliaikaa jäljellä 5:42. Janne Ojasen aivan mahtava henkilökohtainen suoritus. Hän vie väkisin kiekon tuonne P.kaarelle, ampuu sieltä rystylaukauksen. Ja kuten ensimmäisessä maalissaan seuraa loistavasti syntyvää irtokiekkoa. Kiekko osuu tolppaan, tulee Ranfordin patjojen kautta uudelleen peliin. Ja Ojanen todella runnoo kiekon maaliin. Mahtava, kerta kaikkiaan mahtava yksilösuoritus. Ja nyt sitten kaikki mukaan siihen, että Suomi pystyisi pitämään tässä tämän tasapelin. Voitosta ei tietysti toivota, vaikka mukavahan sekin olisi, mutta pinna tästä avausottelusta olisi jo niin sanotusti jättipotti. Larry Murphy. Summanen kuitenkin katkaisee, taskelee raivoisasti. Siellä on nyt Summanen Kurrin ja Tikkasen kanssa, eli Matikainen on hiukan muuttanut kenttäkoostumuksia näille viimeisille minuuteille. Ruotanen hyvin syöttää Tikkaselle ja Tikkanen ylitettyään punaviivan ampuu napakasti. Numminen. Paineet ovat tällä hetkellä kyllä ehdottomasti nyt Kanadan joukkueella. Lähes täysi malli vaatii heiltä voittoa tässä avausottelussa.
Ja sitä he tulevat raivoisasti yrittämään. Look Robitaille. Erik Lindros on hänen ketjussaan, kiekko kuitenkin Jyrki Lumpeella, sitten Janne Laukkasella. Siinä on sellaiset tulevan suurpuolustajan aineksia tuossa Janne Laukkasesta. Juuri näin. Meillä on kovasti mielenkiintoisia uuden sukupolven pelaajia, kuten mainitsin siinä Peltomaa, Selänne, Laukkanen. Uutta pelaajatuotantomme, joka tälläkin tasolla pystyy näyttämään kykyä. Siinä Suomi pelasi hyvin kiekon siniviivalle Ville Sirenille. Tämä ampuikin terävästi, mutta Bill Rankford on pelannut hyvin. 55 minuuttia olemme pelanneet kerta kaikkiaan mahtavaa kiekkoa ja nyt on oikeastaan sellainen kypsyyskokeen paikka sitten hallita nämä viimeiset 4,5 minuuttia. Karvaita kokemuksiahan meillä on näistä viime minuuttien tappioista tai selvän voiton luisumisesta tasapeliin, mutta ei muistella niitä. Nyt eletään tätä iltaa, tätä yötä täällä Torontossa, Toronto Maple Leaf Gardenissa, jossa kiekkoa on pelattu kauan. Harold Ballard, joka nyt on jo autuaammilla metsästysmailla, on täällä ollut isäntänä. Ja jos pokkana muistan, niin 5 kertaa on Toronto Maple Leafs voittanut Stanley Cupin, 60-luvulla joskus viimeksi. Niin, sinä katsot heti kun lähdetään tuolta 32 liikkeelle, mutta kun katsotaan 51, niin 67 tuli tuo viimeinen. Mutta sieltä alkuvuosilta 32, 42, 45, 47, 48 ja 49. Ja tässä jälleen Tikkanen, Rankford, 3.30 peliaikaa jäljellä, 2-2. Gretzky menettää Tikkaselle, Gretzky saa uudelleen. Ketterer. Gretzky. Ja nyt hänellä on paikka ratkaista ottelu, mutta Markus Ketterer jatkaa loistavia esityksiään. Gretzkykin puhaltaa siinä palkeet tyhjäksi. Tuossa oli voittomaali lähellä. Ketterer oli kuitenkin eri mieltä. Ja jos Suomen joukkueesta pelaajia ruvetaan esiin nostamaan, niin tietysti 2 maalin tekijä Janne Ojanen. Mutta kyllä sitten on myöskin Markus Ketterer pelannut hyvin. Juuri näin. Kyllä näiden kahden päälle tämä, sanotaanko pelin tässä vaiheessa, puoli sensaatio. Toivon mukaan 3 minuutin päästä voimme sanoa, että tämä sensaatio on valmis kyllä se näiden 2 miehen päällä. Mutta ennen kaikkea se on ollut tämä meidän loistavan taistelumoraalin, loistavan puolustusmoraalin peli. Mutta kuten todettu, tämä on vielä kypsyyskokeen paikka, ei nuolesta ennen kuin tipahtaa. Muistettakoon, että Suomi on siis tähän mennessä pystynyt ainoastaan yhteen voittoon ja yhteen tasapeliin. Ja tuo viimeinen pinna on saavutettu vuonna 1981 tasapelillä USA:ta vastaan. 84 ei päästy edes mukaan, koska Länsi-Saksa silloin oli meitä paremmin sijoittunut MM-kisoissa 83 ja vuonna 87, jolloin Kanada Cup viimeksi pelattiin. Ketterer torjuu siinä kuitenkin erinomaisesti Steve Larmerin lähettelyt. Kanada hakee tuota voittomaalia tai johtomaalia, sanotaan nyt tässä vaiheessa, kun peliaikaa jäljellä vielä 2.50. Niin, 87 hävittiin sitten kaikki ottelut. Kiekko Larmerille, Striko tulee sinne. Ja hyvä syöttö Gretzkylle, hänellä vastakkaan Lumme. Gretzky kiertää Lumpeen pienessä kulmassa ja Ketterer torjuu. Kiekko kuitenkin edelleen Gretzkyllä, joka syöttää, mutta tällä kertaa Brendan Shanahan ampui päin suomalaisia. Näin tulee Striko, huijaa Shanahanin, ampuu vähän ohi. Suomi on siirtynyt myöskin ennen ottelun loppuun oikeastaan 5 viimeisen minuutin aikana 3 kenttään. Ja näillä Ojasen, Ruutun ja sentterin mukaan lausuttuna Tikkasen kentällä sitten pyrkii hoitamaan nämä kriittiset minuutit. Pinteessä kuitenkin ollaan tänään, mutta siellä ovat varmistamassa sitten Summanen ja kumppanit. Summanen antaa Kurrille, mukana on myöskin Numminen, joka nousee jättää Kurrille. Kiekon ottaa Messier. Luke Robitaille on vasemmassa laidassa. Kiekko
Jöllä ja sieltä ampuu puolustaja, mutta Ketterer luki tuokin tilanteen mainiosti. Hän tiukui vastaan, pienensi kulman, Erik Desjardins ampuu, mutta Ketterer korjuu. Peliaikaa jäljellä 1.50, maalit 2-2. Tämä oikeastaan vaaratilanne syntyy siitä, että aivan oikeastaan turhaan Teppo Numminen nousi tuonne hyökkäysalueella, hukkasi kiekon ja näin ollen sitten tämä meidän kova paluuluistelumme, kun siellä oli ollut pakkihyökkäyksen kärjessä, niin emme saaneet tätä puolustusjärjestelmää aivan heti kuntoon ja Metsierillä oli vielä malttia pelata puolustaja vapaaksi tuolta siniviivasta ja luojan kiitos sitten Markus Ketterer oli taas kerran mies paikalla. Ja Pentti Matikainen ottaa tähän tilanteeseen aika lisän. Ja uskoisinpa, että hän painottaa tuolla nyt, että ei suomalaisten tässä ole syytä voittomaalia hakea, vaan nyt pitäisi pelata niin, että tasapeli säilyy. Kyllä, ja tässä varmasti Penakin lähtee, ja ennen kaikkea uskoisin, että hän painottaa niitä kriittisiä alueita. Me emme saa lähteä tämän tyyppisiin puolustajien syöksyihin, jotka sitten mahdollisesti päättyvät vaarallisen vastaiskuun. Pelataan kiekko nöyrästi tuonne Kanadan maalin, ja niissä tilanteessa sitten pannaan kiekko kiertämään tuonne lankin kautta Kanadan maalin taakse. Ennen kaikkea avain tässä on tämän aloituksen voittaminen, sen paineen purkaminen, ja näin ollen sitten taas ollaan jo askel lähempänä tätä omasta mielestäni puolisensaatio. Ja jos pikku arvauksia voisi heittää, niin melkeinpä suomalaisista tuohon aloitukseen menee sitten Esa Tikkanen, mutta katsotaan nyt. Kurri jäällä jo on, sitten siellä on Raino Summanen, puolustukseen tulevat Teppo Numminen ja Arto Ruotanen. Kyllä siellä kokemusta on riittävästi tuon aloituksen klaaraamiseen. Kysymys on sitten lähinnä tässä kahden hyvän aloittajan kilpailussa Tikkanen vastaan Messier. Entiset seurakaverukset ja mahdollisesti myöskin ensikaudenkin seurakaverukset. Kurri. Tikkanen. Kurri tulee takana. Tikkanen vaihtosi sen, jätti Kurrille. Kurri kuitenkin menettää. 1,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. 2-2. Robitaille. Summanen. Saa sysätyksi Ruotaselle. Ruotanen maltilla siinä antoi Tikkaselle ja Tikkanen vaan pitkään päätyy. Tämä on nyt juuri sitä niin sanottua räkäkiekkoa, mutta näinhän tämä tilanne pitää pelata. Juuri näin. Pelin kriittiseltä alueelta kiekko pois. Ne tärkeät alueet ovat nimenomaan tässä kentän keskustassa. Minuutti peliaikaa jäljellä. 2-2. Väkisin kanadalaiset painavat kuitenkin sitten kiekon, suomalaiset päätyy Laukkanen, sitten Ruuttu. Ja tuosta tulee tuollainen lirunosto. Ja on vielä niin ovelasti, että se menee Ranfordille, joten pitkääkään siitä ei tule. Enää 35 sekuntia. Jännitys nousee. Täällä alkavat myöskin takamukset nousta penkillä, kun yleisö nousee, kun kiekko on tuolla Suomen puolustusalueella. Se on Kreskillä. Kreskiltä hukkasyöttö. Suomalaiset saavat kiekon keskialueelle. 22 sekuntia. Vielä on Kanadalla paikka. Sieltä tulee Almakinnis. Uurautuvasti Riko heittäytyy eteen. 10 sekuntia. Juuri nyt. Ja siitä ottaa Numminen kiekon. Noin, rauhallisesti vie ylös. Katsokaa miten hän katselee. Ampuu sitten. 2-1. Ja Suomi on myöskin yltänyt tänä päivänä yllätykseen. Se ottaa avausottelussaan Canada Cupin mestaruutta puolustavalta Kanadalta 1 pisteen. Paikka omalle itselleen ja sitten tulee avausottelu. Robitaille pääsee ampumaan sieltä hakkin takaa. Ja näin Kanada siirtyy 1-0 johtoon, kun tätä erää oli pelattu 14:08. Näin joutuu sitten Rackford siellä töihin. Ojanen ottaa hyvin tuon irtokiekon. Näin Suomi on tasoittanut 1-1, kun toista erää on pelattu 2:45. Siinä voisi olla jopa katkon paikka nyt, mutta sitä ei saada. Kofi! Ja sieltä se tulee! Ei auta mikään. Kofi ampuu ensin, sitten siinä on Brendan Shanahan. Nyt olisi delitty pelaaja. Kanada johtaa 2-1, kun peliä on pelattu 37-14.
maalintekotilanteet, niin sanoisin näin, että ne ovat olleet uskossa tasapäin. Ojanen suojasi hyvin ja kiekko menee maaliin. Ja siellä kyllä Jakusev näyttää, että kiekko on maalissa. Siinä Ojasen laukaus osuu siis soppaan ja Ojanen tulee itse siihen tilanteeseen uudelleen mukaan. Kyllä. Näin numerot ovat 2-2, kun peliaikaa jäljellä 5:42. Tämä oli myös ottelun lopputulos. Avajaispäivän muissa otteluissa Tsekkoslovakia voitti Neuvostoliiton ja Yhdysvallat Ruotsin.